mihin mä haluaisin, mikä ala mulle sopisi, mikä ala mulle sopisi. Mikä koulusta pääs sopisi? Mikä koulusta pääs sopisi? Niin sama fiilis. Ja niin varmaan monella muullakin. Aloin opiskelemaan kokiksi, mutta enhän minä edes erottanut paistinpannua kattilasta. Vesikin paloi ikävästi pohja. En vaan vielä ollut valma. Siihen ekaan paikkaan, johon minä hain, en päässyt siihen. Toka minä en edes halunnutkaan. Kesälomalla ja kesätöissä minä vaan mietin ja mietin, mitä minä teen. Mutta kun kuulin siitä kavereilta, halusin olla valma. Mä en tiennyt yhtään, mihin mä menen. Sitten mä hain ja pääsin. Minä olin lähdössä toiseen kaupunkiin. Silloin minä olin vasta 15 ja enhän mä olisi todellakaan uskaltanut sinne lähteä. Ja lopulta mä peruin koko homman. Ja sitten huomasin sen netistä ja olin aivan valma. Niin menin valmaan. Niin minäkin. Nyt me ollaan täällä. Minä töissä oppimisessa. Ja minä töissä. Ja minä täällä opiskelemassa sitä, mikä tuntuu omalta valman kautta.